Hey, a little bit special episode today. I'm going to local radio news or something, morning show talking about music making, and now I'm a little bit late, so I have to run. Let's see you on the other side. Okay, I just parked the car and now we try to go inside and see if we can get an interview done. I got my mind map here so I can remember to speak all the things. No niin, kohta me voidaan. Yes. Samae Koskinen, hillitön elämä. Tämä elämä on hillitöntä siinä mielessä, että musiikkia voi tehdä vaikka esimerkiksi vaatehuoneessa. Ja sitä musiikkia voi esittää monella eri tavalla. Ei tarvita välttämättä mitään suuria yleisöjä konkreettisesti samaan paikkaan samaan aikaan, vaan se yleisö voi olla sitten jossain internetin toisella puolella ja näin ollen sieltä voidaan haalia sitten runsaasti yleisöä. Hollolassa asuva insinööri on tehnyt tämmöisiä musiikkipätkiä tässä pidemmän aikaa ja ne musiikkipätkät ovat päätyneet sitten myös muiden tietoisuuteen. Jali Mikkonen, hyvää huomenta ja tervetuloa. Huomenta, kiitoksia. Sä olet hollolalainen insinööri, joka tekee musiikkia, eli tämmöisiä splurgeja taiteilijan nimellä Tummur. Moni on ihmetellyt, että mistä tää Tummur tulee, no kun sen kääntää ympäri, niin siitä sanan rummut. Kyllä. Miten sä kuvailisit sun musiikkia? Teekö sä konemusiikkia? Harrastatko sä sitä musiikkia? Minkälaisella intohimolla sä tätä splurge-musiikkia teet? No splurgehan on vaan tällainen musiikillinen idea, niin se ei ole sinänsä mikään genre, mutta siis suurella intohimolla teen. Mä oon tehnyt varmaan 15 vuotta musahommia ja pidän siitä erityisen paljon. Musiikki on asunut aina sisällä ja nyt se vihdoinkin pääsee sitten ulos sieltä. Niin, siis idea tässä oli sen kaltainen niin, että sut noteerattiin muun muassa Briteissä ja sun musiikkia on päätynyt muun muassa maineikkaaseen The Times-lehteen ja siellä on sitten sun musiikista kerrottu. Miten tää tapahtui? Mistä sut noteerattiin ja miten asiat etenivät? No mä en ihan tarkkaa mekaniikkaa tiedä, miten se päätyi Timesiin, mutta siis tää kaveri, kuka teki tämän remixin kappaleesta Joke, asuu tuolla Lontoon maalla ja todennäköisesti hänellä on jotain tuttuja siinä. Mutta Timesi tietysti ei nyt ihan mitä tahansa listoilleen, niin ekan kerran itsekin kun kuulin tämän remixin, niin sanoin, että kakkaan kulta-arkkoja. No, tässä on vuosikausia ihmiset tehneet sitten omaksi iloksi musiikkia. Voidaan puhua näistä tämmöisistä vaatehuonemuusikoista kaikella kunnioituksella heitä kohtaan. Toiset pääsee sitten pidemmälle ja toiset tekee sitten sitä musiikkia eteenpäin. No mitä tämä on käytännössä sulle nyt sitten poikinut, että sun teoksia ja tuotoksia on noteerattu sitten oikein ihan niin kuin maailmalla? No vielähän se ei ole poikinut muuta kuin Spotifyn kuunteluita, että siellä tilastoissa näkyy ihan hyvin, että on kasvanut määrät ja hommia jatketaan. Tää ei ole niinku se pääasia tässä, tää huomion saaminen, mutta totta kai se auttaa niinku eteenpäin, että voi sitten markkinoida sun muuta. Niin mä oon ymmärtänyt kuitenkin, että sä teet vapaa-ajalla edelleen tätä musiikkia, sä käyt töissä ja yrität ilmeisesti opiskella, niin paljon sä käytät tämän musiikin tekemiseen aikaa viikoittain, päivittäin? No mä teen joka päivä. Sehän on niinku ihan selkeä. Mä herään 5.30, teen aamupalat siinä ja sitten väsäilen. Nyt tällä viikolla mä oon noin 6-7 tehnyt, eli tunti per päivä. Ja sitten
siis joka päivä teen. Se on niinku, siihen on sitoutunut ja minimissään yksi tämmöinen musiikillinen idea, että vaikka 10 minuuttia sitten käyttää, mutta se, että tekee sitä päivittäin, niin pitää semmoisen rytmin yllä ja ei unohdu nämä asiat. Ja mä oon nyt tänään taisi tulla 413 päivä putkeen, kun mä oon tehnyt. Sä oot jo tänä aamuna kuitenkin ehtinyt jotain tehdä. Joo, mä söin puurot ja tein puhelimella semmoinen pikku rytmin siinä. Niin. No tää vaikuttaa aika lailla kunnianhimoiselta, mutta samaan aikaan tuntuu siltä, että tää on vähän niin kuin kurinalaista. Eihän se luovuus häviä, jos sä tavallaan niin kuin oot itselle asettanut tämmöisiä tavoitteita. Ja mihin sä tavallaan tällä pyrit? No joskus oli vaikeuksia saada kappaleita valmiiksi, että kun odotti inspiraatiota ja sun muuta, niin siinä sitten kun jää odottamaan, niin ei se tuu sieltä. Eli kun päivittäin sitoutuu siihen tekemiseen, niin silloin se inspiraatio tulee aina samaan aikaan yllättäen. niin sitä sitten saa jotain aikaiseksi, kun tekee ja menee. Kaikkihan ei ole hyvää. Se pitää niin kuin hyväksyä ihmisen, että vähintään puolet on ihan kuraa, mutta kyllä sieltä sitten ihan hyviäkin kappaleita. Eli joka päivä kun tekee, niin sitten ainakin joskus saa jotain hyviäkin kappaleita ulos. Ei sitten jää sitoudu siihen yhteen, mitä yrittää tehdä parhaaksi. Jali Mikkonen Hollolasta, insinööri ja musiikin tekijä. Nämä sun ohjeet pätee varmaan itse asiassa oikeastaan ihan mihin tahansa arkielämään meille kelle tahansa, koska monesti tuntuu siltä, että se mikä voisi tänään tehdä, niin tehdään se vasta huomenna sitten. Ja sitten se siirtyy ja meneekin sitten viikkoja aikaa eteenpäin. Joo, kyllä toimii kaikessa. Että suosittelen pitämään kynnyksen matalana, että jos tuntuu, että pitäisi liikkua, niin ei tarvitse lähteä juoksemaan maratonia ensimmäisenä, että juoksee se 10 minuuttia liikkeelle, niin saa se homma alkuun. Niin tämä toimii ihan kaikessa, mitä haluaa tehdä, että luovissa hommissa myös. No, sä sanoit, että sä oot 15 vuotta tehnyt tätä musiikkia omaksi iloksi ja nyt sitä on sitten noteerattu, niin paljon sä oot käyttänyt tähän sun harrastukseen? Siis voiko puhua, että tämä on harrastus kuitenkin sulle? Paljon sä oot käyttänyt rahaa tähän? No rahaa, mitäs on? Voiko tätä mitata rahassa? No tietysti tietokoneet maksaa ja ohjelmistot maksaa siihen ja nyt sitten kun näitä kursseja on käynyt, niin ne maksaa, mutta ihan on yrittänyt pitää niin kuin mahdollisimman pienenä kotona ton setupinkin, että ei ole 10 syntetisaattoria siellä ja sun muuta, että en nyt osaa sanoa tästä, kun se jakautuu niin pitkälle ajalle nämä kustannukset, niin ihan maltillisia. Että. Niin, että tavallaan myös niin kuin pienellä panostuksella voi saada sitten isoa aikaa. Joo, kyllä se niin kuin, jos puhutaan artistista, niin ei ne välineet tee artistia, että kunnon artisti tekee sillä, mitä löytyy ja niin kuin pyrkii tekemään sitten näin eteenpäin sitä hommaa, että ei jää odottamaan, että pitää olla täydellinen studio, koska sitten sitä saa ottaa. Että harjoittelee sitä biisien tekoja siinä välissä ennen kuin on mahdollisuus kunnon studioon. No sä sanoit, että sä oot käynyt valmennuksessa, niin kerro vähän näistä valmennuksista. Miksi sä niissä käyt ja mitä niissä tapahtuu? Joo, eli tällainen coachi kuin Mike Monday tuolta Australiasta, 17 vuotta tehnyt itsekin musahommia ja DJ-hommia, niin juurikin valmentaa tämmöistä henkistä puolta tässä. Musiikin tekijöille? Kyllä. Ja sitten siellä muun muassa just tätä ajankäyttöä, että ei tarvi tehdä sitä 2 tuntia kerrallaan. Siihen pyritään sitten erilaisia musiikillisia tehtäviä, että pyritään hakemaan semmoista omaa soundia, että jos vaikka tykkää teknosta ja hiphopista, niin ottaa hiphopin basslineit ja teknosyntikat ja yhdistää ne ja tekee tämmöisiä harjoituksia, sekoittelee eri tyylejä ja harjoitellaan sitä kappaleiden tekemistä myös valmiiksi asti koko ajan, että pyritään siihen, että ne ei jää siihen idea-asteelle. No mitä sä oot näiltä valmennuksilta saanut? Tää kuulostaa aika mielenkiintoiselta, että siellä opetetaan sitten ihan niin kuin erilaisia asioita kädestä pitäen ihan arjen hallinnasta lähtien. Joo, no hyvän tällaisen päivittäisen rytmin on saanut siitä aikaiseksi ja niin kuin löytänyt sitä omaa tyyliä. Et ennen yritti tehdä se vaikka haussia, niin ei se koskaan kuulostanut haussilta, kun se lähti käsistä aina, mutta nyt sitten ehkä on alkanut pikkuhiljaa löytää sellaista omaa soundia ja tämmöistä. Että
se on niinku yksi iso asia siellä, ja mitä on saanut. Ja sitten se tosiaan niinku valmista jälkeen tulee. No voisiko tämmöinen valmennus toimia ihan ylipäätään muissakin musiikkigenreissä kuin pelkästään vaan konemusiikissa? Mä tarkoitan sitä, että aika moni pienempi ja isompi kokoonpano painaa vaan menemään itsekseen. Niin voisiko tämmöisestä valmennuksesta olla sitten hyötyä muillekin? Aloitteleville tai jo uransa, jos ei nyt huipulla, niin aika lähellä siellä oleville? Kyllä mä näkisin, että tämä toimii ihan missä vaan hyvä valmentajasuhde. Toki se vaatii, että valmentajalla on tietyt kyvyt siihen osaamista valmentaa, mutta kyllä mä näkisin, että siinä olisi niin kuin monessa paikassa pystyisi hyödyntämään. Et tietysti bändihommassa pitää muistaa se, että siinä on useita ihmisiä jo tekemässä. Että yksin kun sä teet, niin silloin sä teet yksin ja sä painit omien monstereitten kanssa. Niin se on pikkusen erilainen dynamiikka siinä, mutta kyllä mä näkisin silti, että valmennuksesta voisi olla hyötyä. Jali Mikkonen, musiikin tekijä Hollolasta, sen taiteilijan nimellä Tummur. Siis näistä valmennuksista vielä sen verran niin, että edellyttääkö tämä, että sä menet jonnekin paikan päälle vai missä tämä valmennus tapahtuu? Onko tämä nettivalmennusta? Minkälaista valmennusta tämä on? Tämä on nettivalmennusta nykyaikaista. Eli Maikilla on erilaisia kursseja, joita voi sitten ostaa ja siellä on yleensä video tai tämä runkokurssista on videomuodossa ja sitten on esimerkiksi viikoittaisia tällaisia tapaamisia, missä sitten verkon yli pääsee kysymään kysymyksiä ja puututaan niin kuin omiin henkilökohtaisiin haasteisiin siinä. Ja sitten pääsee vähän kuulemaan, että mitä muilla on ongelmia siellä ja yleensä niistäkin oppii paljon, kun vähän kuuntelee, mitä muut tekee. No mitäs tulevaisuus tuo tullessaan ja miltä se tässä kohtaa näyttää? Tulevaisuus näyttää valoisalta ja hyvää tuotantoa tulossa. Eli mulla on se levy tossa valmiina ja 10 biisin levy. Nyt pitäisi vaan se julkaisu miettiä tässä, että miten se tapahtuu. Itse haluaisin vinyylin pistää ulos ja se vaatii vähän kustannuksia ja näin poispäin. Myyntikanavat pitää selvittää sille, mutta vinyyli haluaisin tehdä. Ja sitten jatketaan biisin tekemistä, ei siinä. Kehitytään siinä ja katsotaan, mitä tapahtuu. Onko tässä paljon kiinni säkästä? Mä tarkoitan sitä, että nyt jos sä kohtaat oikeita ihmisiä, niin heillä on mahdollisuus tavallaan viedä sun uraa eteenpäin. Tai sitten jos vastaavasti et kohtaa, niin sit sä edelleen painat se pari tuntia päivässä. Meneekö tää tällä tavalla, että oikeiden ihmisten kohtaaminen mahdollistaa sitten taas uusia erilaisia asioita? Totta kai, mutta se, että sun pitää olla valmis siihen mahdollisuuteen, kun se tulee. Eli hyvä säkä, niin se on se, että valmistautuminen kohtaa mahdollisuuden. Sitä sanotaan säkäksi, että totta kai säkä on aina pelissä mukana, mutta se ei ole niin kuin mä sanoin, niin se ei ole mun pääjuttu saada menestystä ja mammonaa ja näin poispäin. Että mä haluan niin kuin tehdä pitkän tuotannon ja katsoa, miten kehityn ja näin poispäin. Että se on niin kuin se juttu tässä musahommassa mulla. Kuinka lähellä sä oot sitä hetkeä niin, että sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin musiikkia? Mä tarkoitan sitä, että sun ei tarvitse käydä päivätöissä tai opiskella tai mitään. Onko sä kuinka lähellä siinä? No se on vielä kaukana, että nykyään ei musiikin kuuntelusta ei juuri tule rahaa, että se pitää sitten jotenkin muuten rakentaa se tulonlähteet. Että nykymuusikothan saa keikkailusta todennäköisesti osan tuloistaan, mutta se on taas sitten vähän rankempaa, se vie aikaa. Siihen pitää treenata ja sitten se on siltä musan tekemiseltä pois. Siitä voisi saada rahaa, mutta sitten tuo internetti on mahdollistanut muita tulonlähteitä. Että esimerkiksi Patreon on tällainen palvelu, missä pystyy artisteille lahjoittamaan kuukausiperusteisesti vaikka rahaa. Mutta totta kai pitää tuoda lisäarvoa siihen, että joku sitä tekee, mutta mahdollisuuksia on tähän. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Ei tässä nyt sen ihmeellisimpiä suunniteltu. Aika näyttää mitä tuleva tuo tullessa, mutta jos on musiikkia haluaa nyt tuolta Spotifysta esimerkiksi kuunnella, niin sieltä löytyy. Pistää artistihakusanaksi Tummur ja sieltä vaan sitten musiikit soimaan. Vieraana meillä tänä aamuna oli, voiko nyt sanoa näin, että hollalalainen insinööri? No voi näinkin sanoa. Kaveri sanoi, että kun tämä Etlarin juttu tuli, että ei tarvi keksiä tekosyitä, että kyllähän se ihan muusikko on, mutta saa sanoa insinööri. Mutta tulevaisuudessa muusikko? No aina muusikko. Ei se päivätyöt vaikuta siihen, että mikä on identiteetiltä.
Jali Mikkonen, kiitos käynnistä ja toivon mukaan toivotaan menestystä ja hyviä jakeluita ja hyviä kappaleita tulevaisuudessakin. Kiitoksia. Okay, so I did the radio show and it was quite fun. Let's see what I talked later because I remember nothing, and now I will go home and thank you for watching this. Bye.